Tällä videolla käydään läpi, miten toimipisteitä hyödynnetään järjestelmässä. IDHA Online-järjestelmässä kuljettajia ja ajoneuvoja voidaan luokitella toimipisteittäin ja erilaisille kategorioille. Voit hallita, luoda ja poistaa toimipisteitä organisaatiovalikkovälilehden alta. Kuljettajia ja ajoneuvoja voit lisätä toimipisteille ja kategorioille kyseisten valikoiden kautta. Käyttäjätasolla voit määrittää, mitä toimipisteitä käyttäjä näkee. Laitteet-osiossa voit määrittää, mihin toimipisteeseen laitteelta tulevat tiedostot ohjataan. Näin esimerkiksi uudet ajoneuvot ja kuljettajat voidaan ohjata suoraan oikeaan toimipisteeseen. Laitteet-osioon voi lisätä Piirlan myymiä tallennuslaitteita ja latausterminaaleja. Mikäli ostamasi laite ei näy listalla, olethan yhteydessä meihin. Voit rajata rikkomuksia, tehtäviä ja raportteja toimipisteen ja kategorian mukaan. Vinkki. Luo oma kategoria Driver-sovellusta käyttäville kuljettajille ja toinen niille, joilla ei ole sovellusta tai älypuhelinta. Näin voit kerätä rikekuittaukset vain kuljettajilta, jotka eivät saa rikeilmoituksia puhelimeensa.